Hei, olen Kirsi Vanamo Santa Cruz, Suomen suurlähettiläs ja Team Finland maajohtaja Buenos Airesissa. Minun ja tiimini pääasiallinen tehtävä on auttaa suomalaisyrityksiä kolmen Mercosur-maan, Argentiinan, Paraguain ja Uruguain markkinoilla. Näissä maissa suomalaisyritysten osaamiselle on kysyntää erityisesti kierto- ja biotaloudessa, mukaan lukien metsäteollisuus, sekä digitalisaatiossa. Myös koulutuksessa, tutkimuksessa ja kehitystoiminnassa on kasvavaa yhteistyötä. Mikäli etsit toimivaa ja jo hyväksi havaittua markkinaa, on Uruguay juuri sellainen. Tiesitkö, että Uruguay on Etelä-Amerikan sosiaalisesti, poliittisesti ja taloudellisesti vakain valtio? Maan talous on kasvanut yhtäjaksoisesti jo 15 vuoden ajan keskimäärin 3% vuosikasvulla. Uruguay tarjoaa yrityksille ja sijoittajille merkittäviä laissa turvattuja etuuksia, kuten veroetuuksia, vapaakauppa-alueita, vapaat valuuttamarkkinat, pääoman ja tuottojen vapaan kotiuttamisen. Uruguay on bisnesmyönteinen maa. Maahan investoineet suomalaiset metsäteollisuusyritykset ovat toimineet Uruguayssa jo pitkään, ja monilla suomalaisilla PK-yrityksillä on kokemusta täällä toimimisesta. Samoin suomalaiset ja uruguaylaiset tulevat yleensä hyvin juttuun keskenään. Nämä seikat sekä Suomen erittäin myönteinen maine auttavat myös muita suomalaisyrityksiä tulemaan näille markkinoille. EU-Mercosur-sopimus on merkittävä virstanpylväs, joka tulee aikanaan lisäämään kaupankäyntiä entisestään. Siksipä onkin fiksua tulla näille markkinoille jo hyvissä ajoin. Suomen suurlähetystö Buenos Airesissa on kumppanisi. Ota rohkeasti meihin yhteyttä. Hasta luego!